Ja sitten Vantaalle. Junaliikenteen arvioidaan takkuilevan ilkivallan vuoksi vielä koko viikon. Vantaalla tehdyn tihutyön tekijäksi ilmoittautui tänään verkkosivuillaan Suomen anarkistit. Poliisi ei ole kommentoinut tietoa. Rekolan asemalla Vantaalla on toimittajamme Reeta Salminen. Reeta. Tätä Rekolan raideasemaa, juna-asemaa voisi tällä hetkellä hyvällä syyllä kutsua Suomen raideliikenteen kipupisteeksi. Sunnuntain vastaisena yönä tuonne raiteiden väliin meni ilkivallan tekijä, joka rikkoi tuon turvalaitekaapin, joka siis ohjaa noita liikennevaloja siellä. Tällä hetkellä tämä palannut koppi on viety pois ja jäljellä on vain tuo kuoppa ja poliisin nauhaa. Mutta nämä jatkuvat myöhästymiskuulutukset täällä Rekolan asemalla sekä muualla Suomessa muistuttavat kuitenkin koko ajan, että mitä oikein tapahtui. Tuhannet ihmiset ovat Suomessa kärsineet tuosta sunnuntain ilkivallasta ja kun junat eivät nyt kulje ajoissa, kaukoliikenteessä on jouduttu perumaan junia ja tämän viikon aikana se pitäisi nyt parantua tämän kaukoliikenteen ja lähijunien pitäisi huomenna jo alkaa kulkea hieman paremmin. Kaiken kaikkiaan tämä ilkivalta, niin vahingot ovat jopa sadoissa tuhansissa euroissa. Liikenneviraston tekninen johtaja Markku Nummelin, pitääkö tämä todella paikkansa, että kuinka suuresta tappiosta tässä on todella kyse? Varmasti satoja tuhansia euroja. Toki suurin harmi on tämä liikennehaitta matkustajille. Tuossa vuosi sitten tämä ihan samainen koppi oli ilkivallan kohteena. Olisiko nyt sitten aika tehdä jotain, että tätä ei tapahtuisi enää uudelleen? No, tässä on palosuojausta vahvistettu, mutta nyt näköjään joudumme edelleen vahvistamaan suojauksia, lisäämään kameravalvontaa, aitauksia. No, tilastollisesti tämä ilkivalta lisääntyy aina koulujen lopussa ja ennen koulujen alkuja. Ollaanko nyt sitten valmistauduttu ensi syksyyn? Ollaanko tehty kesän aikana jotain, että ei lisääntyisi ilkivalta? Tuo on totta, että tämmöistä pientä ilkivaltaa tapahtuu aika paljon keväällä ja sitten elokuussa. Ja meillä on kampanjoita käynnissä koulujen kanssa, tiedottajien kanssa, jossa kerrotaan näistä vaaroista ja kustannuksista, mitä tästä ilkivallasta syntyy. Ja todella, jos vielä muistutettaisiin tässä sitä, että mitä tapahtuu, jos nyt joku ilkivallan tekijä menee tuonne raiteille, sehän on aivan hengenvaarallista. Minkälaisista volttiluvuista nyt puhutaan? No, junat kulkee tässäkin 200 kilometriä tunnissa, tulevat erittäin äkkiä tähän paikalle ja sitten sähköjärjestelmän jännite on 25 000 volttia. Hyvä, eli vaarallista peliä. Kiitoksia Nummeliin ja takaisin Pasilaan.